Väinölinna. Väinö-Valtteri Linna oli suomalainen kirjailija ja tieteen akateemikko. Hän syntyi 20. joulukuuta 1920 Urjalassa. Väinö-Linnan suku edusti niin isän kuin äidinkin puolelta hämäläisiä torppareita ja maatyöläisiä. Väinö-Linna oli 10 lapsen perheen seitsemäs. Hän tänne oli perheessä ollut kaksi vanhempaa Väinöä, Väinö Ilmari ja Väinö Olavi, jotka kuolivat tuberkuloosiin, kuten myös armosveli. Väinölinna joutui kuitenkin sotimaan jatkosodassa. Sodan jälkeen Väinölinna alkoi kirjoittamaan palattuaan entisen työnsä Finlaysenille karstaajaksi. Väinölinnan kirjoitusten aikakausi perustui vuosille 1947–1992. Väinölinnan tunnetuimpia teoksia ovat Täällä puheentähden alla ja Tuntematon sotilas. Väinölinnan kirjoitukset perustuivat paljon suomalaiseen yhteiskuntaan. Väinölinna aiheutti kiihkeän väittelyn romaaneillaan Tuntematon sotilas ja Täällä puheentähden alla. Niiden kuvaus rivimiesten suhtautumisesta sotaan ja toisaalta sisällissodan osapuolten vastakohtaisuuksista ennen ja jälkeen vuoden 1918 poikkesi 1950- ja 1960-luvun tavanomaisesta linjasta. Joo, koni se on. Taitaa olla kaiken lisäksi mustalaisen hevosesta, kun näkyy vielä piiskan jälkikin. Eipäs purnata ruuasta. Liha on ehdottomasti vaatimukset täyttävää. Kuka tommosi päästä suustas? Minä. Olen teidän uusi komppania vääpelinne. Ja ensimmäiseksi tahton huomauttaa, että alituinen valittaminen sovi suomalaisen sotilaan arvolle. Olosuhteisiin nähten, ruoka on hyvää. Olosuhteisiin nähten olisi suotava, ettei spotkasi sitä mun pakkiani nurin. Ja vaikohan se simpottoski, ettei se koni vika on, jos se vanhempi te sitkistyy. On totettu, että suurimmat purnaajat ovat tosi paikoissa raukkoja. Paremmatkin miehet ovat täyttäneet velvollisuutensa valittamatta. Kuule, vääpel, siuloki paha vika. Siä haastat leikkii tosissais. Täällä pitää olla hauska, en olla huumor viehillä. Kuulit sen, mitä viulu sai? Hii viulu se huutaa, hiijala, hiijala, haitari, halituli, halituli, hiijala. Haistettomat häi taho. Mikä sirkus täällä on? Uus vääpel, hän tulki synkkä mielin ja myöteltiin järjestää hänelle vähän elämäilloa. Vähän läks. Ei hävis. Väinölinnan Tuntemattomassa sotilassa tehtiin 1955 elokuva, nykyään se sitten joka itsenäisyyspäivä TV:ssä. Väinölinna kuoli 21. huhtikuuta 1992 71-vuotiaana Kangasalassa, Suomessa.